Tässä on Kovalaisen auto ja se on pahan näköinen. Pahan näköinen tuo törmäys on saanut sellaista jälkeä aikaiseksi, että näitä kuvia ei kovin mielellään katsoisi. Sieltä on tuo koko keulakappale luonnollisesti hajalla, kun tuota vauhtia ajetaan seinään. Monokokki onneksi pysyy aika hyvin nykyään ehjänä. Kyllä, monokokit onneksi on suunniteltu sillä lailla, että ne kestää, että se on ihan selkeää, että keulapala ja etusiivet lähtee siitä pois. Se toi muuten tuommoista kevyttä kosmettista vikaa, mutta ainoathan siinä on justiin se, että noin kovaa sukeltaa tuommoiseen rengaskasaan, niin se ei ole hyvä. Mutta Kovalainen Heikki näyttää peukaloa, onneksi kunnossa. Heikki on kunnossa, hän näyttää sieltä peukaloa ja hän on hengissä ja kunnossa. Se on tärkein tieto tässä vaiheessa ja se on helpottava tieto. Tässä saadaan sitten Heikin silmin tuo tilanne ja katseet sinne ehkä vasemmalle puolelle autoa. Jotain sieltä jousituksesta tai puhkeako rengas yksikö? Rengas puhkee, mutta se oli tuossa noin, että Heikki tuli aika kovasti tuon kanttarin yli. Kanttarin yli tota edellisen mutkan ja olisiko siinä tullut sitten joku pieni leikkaus.